tökissä pitää. Häh? Onko? Niin. Ah. Hyvää huomenta. Kello on 7 tossa ja heräsin tossa 6 tänään. Kellothan soi varmaan ilmeisesti aika pitkän aikaa, mutta että en mä kuulu mitään, en mä niinku ei mitään hajuakaan. Tuli ostettua leipää, ruispalo ja pussillinen täällä. No siinä on kyllä tyhjä pussi tossa. Siinä on muutama vielä. Siellä on kahvia, pullaa. Täällä on oikeesti, niin viljatuotteita menee aika paljon, mutta että taas toisaalta sit jää aika paljon, koska ei välttämättä oikeesti syötyä, kun ei vaan kerkeä syödä. Yksinkertainen asia, kun ei kerkeä syödä, niin ei kerkeä, ei oikeesti niin ihmiset. Mut silloin täytyy älytä, että ei pidä ostaa. Mut se, että jos kuvittelee, että kyllä tänään varmaan pari leipää syön, niin sen takia ostaa. Kyllähän joka päivä syö leipää, niin siitä kiinni kyllähän nyt. Silleen rutiineissa pysyn, mut että katsotaan nyt. Niin. Mun hajuaisti sanoo, että oregaanoa ei ole laitettu. Mä joudun itse sen laittamaan. Mun hajuaisti sanoo, että pizza ei ole pilkottu. Katsotaan, olenko minä oikeassa. Siis oikeasti mun hajuaisti sanoo. Joo, ei ole. Hyvän näköinen muuten on ihan ok. Ei muuten niinku mitään, mutta että tosin en sanonut, että oregaanoa. En sanonut, että pilko. Oma vika. Mutta että hajuaisti kyllä kertoo sen muutenkin jo. Mitä Miuk, otat sinä vähän pizzaa? Otatko? Otatko pizzaa? Tule ottaa vaan Miuk, tule. Tule ottaa vaan, kato täällä on herkku sulle. On täällä, niin pizza on täällä. On pizza. Ei tää ei oo kissa. Tää on Miuk mauste tää. Ei se ei oo tossa. Niin. Ei se kyllä pelännyt tätä maustetta. Yleensä jos joku pippuri tai muun hirveä aivastus tulee sen jälkeen kissalla, mutta katsotaan nyt, tosta lähtee. Aikoinaan tuli laitettu oregano liikaa, niin tuli jätettyä sitten oikeesti, kun pizza oli sen makunen, ettei voinut oikeastaan syödä. Eroja on paljon. Joo, tossa on toi nyt ja sitten otetaan tosta nyt sitten veihti ja aletaan ihmettelemään. Mä en vaan taaskaan, mä en tiedä mitä mä katon samalla kun mä syön. Aamupala pitää olla vähän tuhdimpi tällä kertaa, kyllähän mä. Hei, ootan Miuk, ootan vähän. Kohta sä et. Kissan eväs tulee ihan kuule kohta. Kissan eväs tulee kohta, ekana tulee masan eväs, sitten tulee kuule kissan eväs sen jälkeen. Joo. Niin niin maistellaan tästä nyt tähän teistä. Nämä on kumminkin aina vähän erilaisia nämä pizzat, näitä kun on niin paljon tullut syötyä, että oikeastaan niinku osaa arvostaa kaikkea. Yksi semmonen homma, mitä mä oon pizzoissa huomannut, on tää keskuspala. Esimerkiksi tässä nyt, mä en tiedä, te ette näe sit, mutta että kun mä nostan tämän pizzan tohon keskelle jää, se on hyvin ohut se kohta. Mä en tiedä, mun mielestä pizzapohjat saisi olla paksumpi ihan niinku toden teolla. Niinku henkilökohtaisesti. Mut ihan joo, ei mitään. Otetaan tosta nyt 6 € tää makso, että otetaan tosta nyt testiä sitten pizzaa. Kinkku, ananas, itse leikattu ja itse oregaan otettu. No, kyllä. Oh, hyvä on. Joo, no niin, nyt on kissan vuoro. Niin kuin kato. Kato mikä täällä kato. Ei se oo, se on luuttu. Täältä. Täällä.
onko kissalla nälkä yhtään, onko nälkä yhtään miukulla? Täältä saa, kato. Tää on, miukun sun täytyy ymmärtää, että tässä on sun ruuat. Täällä ne on ne pussit, ei täällä lautasella, vaikka sä oot kyllä tottunut aina syömään, että vai huijataan täällä, otetaan selän takaa, niin noniin. Mut mä tein kerran testin. Kissa oli nukkumassa tuolla täydessä unessa, mä otin täällä sillä väliin, mä otin pussin tästä ja aloin avaamaan, niin kun mä olin saanut sen tähän lautaselle, silloin se hyppäsi tohon, eli kyllä se haistaa niin kuin vaikka unissaankin, että jotain on tarjolla, niin kuin, että mitäs tällä kertaa annetaan? Tässä on oikeasti niin kuin grillattua, herran jumala, kissalle. Tää on ihan hyvä, mutta tuntuu lohta, kalaa, meneeköhän, epäilen. No, kissan kala menee aina. Sen jälkeen miukulla alkaa kissaunet ja kissaunet maistuu hyvälle. Ne kestää sen pari tuntia ainakin ja suoraan naamalle. Vittu. Tossa on sulle nyt lohta. Oh, hyi helvetti, suoraan naamalle tuli toi rouske. Mikähän mä saisin oikein nyt sitten pois. Vittu, täällä on paskasia luuttuja vaan. Olisiko tässä? Joudutaan nyt tekemään tämmönen radikaalinen vastaus. Vedetään tuolla kiillolla nyt oma naamakin tästä. Eihän tässä nyt oikeastaan hyvää pesuainettahan se on. Mut joo. Aletaan me tässä syömään. Tää vähän ehkä jähmettyy tässä nyt, mutta Mutta. Aletaan vetämään ja natiskellaan ja nimitellään jo. Kaikkia mahdollista isolla ahkeruudella ja sillä lailla. Ja tästä varmaan viukulle tänään jää pikkupala, mutta syödään ne ekan itteet. Joo. No.